Tervetuloa harjoittelemaan yhteiskirjoittamista Google Driveissa. Eli se tarkoittaa sitä, että monta ihmistä voi samaan aikaan työstää yhtä asiakirjaa. Jotta siihen päästään, niin on pitänyt täältä jakamisasetuksista jakaa se asiakirja kaikille niille, jotka sitten halutaan mukaan tähän yhteiskirjoittamiseen. Ja sitten pitää antaa heille käyttöoikeutena muokkaamisoikeudet. Ja sitten vaan avataan tämä asiakirja samanaikaisesti eri koneilla. Ja jokaiselle tulee tämmöisiä värisymboleita tänne ja sitten vielä tekstiäkin, että kuka kirjoittaa, jos on kirjautunut sinne Google Driveen. Ja sitten samanaikaisesti voidaan tehdä sitä tekstiä. Ja jos jotakin menee pieleen, että haluaa katsella, mitä on tapahtunut aikaisemmin, tai jos muuten se asiakirjan luoja haluaa katsoa, että ketkä kaikki siellä ovat kirjoittaneet ja mitä ovat kirjoittaneet, niin silloin voidaan mennä tänne tiedostokohtaan ja sieltä katsoa versiohistoriaa, josta sitten nähdään kaikki se, että ketkä siellä ovat osallistuneet ja mihin aikaan ja mitä ovat kirjoittaneet. Ja tämä on todella kätevä, mukava mahdollisuus vaikka yhteisten tarinoiden kirjoittamiseen luokassa.